toisen vuoden parturikampaajaopiskelija. No meillähän kuuluu tänne hiusten värjäykset, hiusten leikkaukset, sitten on partakäsittelyt, sitten on permanenttikäsittelyt ja sitten kuuluu myös ehostaminen tähän kouluun. No varmaan mieleen se on ollut just vaikka ne värjäykset. Siellä saa sillä tosi paljon niin tehdä semmosia niin omalaatuisiakin töitä. No sillä ehkä nyt enemmän, kun tuli tuo uusi opetussuunnitelma, niin painottu ehkä enemmän siihen työelämään. Mutta muuten kyllä sitten on niin kaikkia sillä aika paljon. Tämä on semmoinen ala, että täällä pääsee tekemään paljon töitä ja sitä teoriakin on, mutta enimmäksi osakseen sitä työntekoa. Mietin viime jaksossa tuon värjäyskäsittelyiden näytön, niin se on varmaan tähän mennessä semmoinen mieleenpainuvin, että se oli sellainen suurin työ tähän mennessä. No jos sitä tykkää tehdä töitä ja on ollut unelmana hiukset ja niitä päästä tekemään, niin hakeekaa tälle alalle.